HR-ikkunat. Kodin ja maailman välissä. Ja oikein hyvää juhannus sunnuntaa päivää ja tervetuloa tänne Haapajärvelle Traktoripullingin SM. Toinen osakilpailu on hetken kuluttua valmiina alkamaan. Keli on mitä mielenkiintoista, nimittäin päivälle on luvattu yli 30 asteen lämmintä ja se on mielenkiintoista nähdä, miten nuo traktorit kestävät. Vieressäni on kilpailun johtaja Tuomo Heikkilä. Tuomo, 3 vuoden jälkeen jälleen Haapajärvellä kisat. Minkälaisen mietteen odotat kilpailua? No, tietysti vähän on perhosia vatsassa, että mitä on unohdettu tässä kaivojen tauon aikana, että mutta on pidetty useampi palaveri kyllä porukalla, että toivotaan, että on saatu kaikki asiat reilla. Odotatko minkä verran yleisöä tälle päivälle? Yli 2000 henkeä odotetaan paikan päältä. Miten tämä keli on aika lämmintä? Minkälaisia haasteita on radan kunnossapitoon ja yleensäkin kilpailun läpiviemiselle? No totta kai kuuma keli, niin se kuivaa aika nopea, että pyritään kastelemaan ja sitä on kasteltu kyllä ennakkoonkin tosi paljon, että pitäisi olla niinku reserviä siellä radassa kosteudesta. Ei muuta kuin oikein hyvää kisapäivää tuon. Kiitos. Ja näin lähdetään sitten seuraamaan päivän mielenkiintoista kilpailua. Ja näin lähdetään sitten ensimmäiseen luokkaan, eli varassa 2500 luokkaan. Ja ensimmäisen vetovuoroon tulee Nufilillä Anssi Hökkä, joka ei tuolla avauskilpailussa ollut ollenkaan Humppilassa. Eli avaa tämän kauden nyt sitten täällä Haapajärvellä. Ja mielenkiintoista nähdä sitten, miten vahvasti mies tähän sarjaan tulee. Ja tuossa aikaisemmin puhuttiin, niin keli on kyllä mielenkiintoinen, erittäin kuuma ja haastava. Toivottavasti saadaan kisat vietyä hyvin läpi ja näin lähtee sieltä Hökkä liikkeelle Nufiltilla ja katsotaan, miten pitkälle siellä sitten mennään. Pito ainakin tuntuu olevan, en tiedä sitten onko jopa liikakin, koska sinne vajaaseen 40 metriin taitaa nyt sitten tuo veto jäädä. Ja vedon mitta on 36.03 ja näin Hökkä siinä sitten antaa vähän muille mallia, että tämä ainakin pitäisi vetää, kun seuraavaksi sitten tulee Pikku Liisala Tapio Puikkonen vetovuoroon. Puikkonen, joka voitti tuolla Humppilassa kilpailun, tai oli virallisesti kakkonen, mutta SM-sarjan kilpailu voitti siellä, kun kilpailukopoilla oli ja kilpailija oli Humppilan kisan ykkönen, mutta nyt sitten Puikkonen lähtee varmasti tänään tavoittelemaan täällä ensimmäistä voittoa tälle kaudelle, ja näin mennään siinä tuon edellisen vedon mitan yli, eli yli 36 metrin, ja mennään siihen 40 metrin paremmalle puolelle, ja lähestytään nyt 50 metriä, ja taidetaan mennä myös senkin yli, eli Puikkonen näyttää Pikku Liisalla, että johtopaikka sieltä otetaan. 52.03. Ja näin Tapio Puikkonen Pikku Liisalla menee sitten ykköseksi. Ja tiukkaa kilpailua tässä käydään ja nopean tahtiin vedetään. Ja seuraavaksi tulee sitten jo Pikku Mörkylä Tuomo Nissinen Ilomantsin vies vetovuoroon. 52.03 on tällä hetkellä johtotulos, mihin pystyy sitten Pikku Mörkylä ja Tuomo Nissinen. Ainakin vauhdikkaasti sieltä lähdetään liikkeelle. Tullaan hyvännäköisesti ja taidetaan mennä siellä sitten johtopaikalle. Tuossa on tuo merkkiradan sivussa, joka näkyy keppi, eli siellä on sen hetken johtotulos ja kyllä se siitä taitaa. No ei se kuitenkaan yli mennyt tuo kuva, vähän sen verran kuvakulma valistelee, eli pikkasen jää vajaksi. 49.78 on tuo vedon mitta ja sillä mennään kakkoseksi, eli reilut 2 metriä jää sitten tuosta johtopaikasta, kun seuraavaksi otetaan vuoroon sitten jo Hannu Hintikka. Näin sitä Moneymakerilla sitten Hintikka vetovuoroon. Ja Hintikka lähteekin vahvasti liikkeelle. Tullaan hienosti siellä tällä. Moneymakerhan aikaisemmin Ville Kovuniemi ohjasti tässä sarjassa ja otti monta mestaruutta. Ja nyt se on sitten tuolla Lievestuoreella ja Hannu Hintikan hoivissa tämä Moneymaker. Ja nyt tullaan kyllä johtotulokseen. Mennään pitkälle, mennään yli 60 metriin. Taidetaan mennä yli 70 metrin. Vedon mitta on 71.10 ja sillä sitten Hintikka ottaa tässä vaiheessa johtopaikan. Eli Hintikka näyttää, että nyt sitten johtopaikkaa sinne pidetään. Ja näin lähdetään sitten toiselle kierrokselle. Anssi Hökkä tulee toisen kierroksen vetovuoroon. Ensimmäisellä siis 36.03. Ja nyt sitten katsotaan, pystyykö toisella kierroksella parempaan. Hökälle ja Nufiltille siis kauden ensimmäinen kilpailu. Ja näin sieltä Hökkä lähtee. Tulee hienosti. Keulien tullaan eteenpäin. Ja mennään ainakin pitemmälle kuin tuo ensimmäinen veto, joka oli siis 36 metriä.
ja siihen sitten 44 metriä, eli 44,86 on hökän toisen kierroksen vedon mitta, eli paranee tuo ensimmäisen kierroksen veto reippaasti 8 metrillä, ja seuraavaksi vuoro on sitten Tapio Puikkonen ensimmäisellä 52,03, ja nyt sitten katsotaan, mihin asti Puikkonen pääsee tällä toisella vedollaan Pikkuliisalla. Johto tuo siis tällä hetkellä 71,01, mutta nyt on kyllä Pikkuliisassa jotakin ongelmia, ei päästä oikein millään sinne lähtemään, 14 metriä 14 senttiä, ja näin tuo Puikkosen ja Pikkuliisan ensimmäisen kierroksen veto on parempi, ja se jää voimaan tietysti, kun sitten jo Tuomoni sinne Pikkumäröllä ensimmäisellä 49,78, ja nyt sitten tähän toisen kierroksen vetoon katsotaan, pystyykö sitten Pikkumörkö parantamaan ja vetämään pitemmälle, mitä tuo ensimmäisen kierroksen veto, joka oli siis tuo vajaa 50-metrinen. Ja edelleen tuntuu myös olevan, en tiedä ottaako niin tiukasti sitten tuohon rataan vai mitä siellä on, 42,66 on tuo vedon mitta. Näyttää, että hyvin lähtee liikkeelle, mutta sen jälkeen tuntuu, että sieltä vähän tehot meinaa loppua, kun seuraavaksi sitten otetaan Janne Osenbrück Polsoidoplamilla vetovuoroon ensimmäisellä 23,36, ja nyt sitten toisen kierroksen vetovuoroon tulee sieltä Janne. Mielenkiintoista nähdä sitten, miten Janne onnistuu. Oli ensimmäisessä kilpailussa viides tuolla Humppilassa, ja siitä varmasti haluaa tällä kierroksella, tällä kisalla sitten parantaa suoritustaan. Ja lähelle 50 metriä taidetaan tulla, ainakin siltä näyttää, no vieläkin tullaan siellä eteenpäin, mutta ei kuitenkaan taudata 50 metrin rajaa ylitetä. 49,25 on vedon mitta, eli puolella paranee tuo ensimmäisen kierroksen veto, ja näin sitten Jannikin voi ihan tyytyväinen olla tähän toisen kierroksen vetoonsa. Ja seuraavana sitten Jali Kuusela vetovuoroon ensimmäisellä. Kuusela kävi vetämässä 80 senttiä, silloin oli vähän ongelmia lähdössä. Toivotaan, että nyt sujuu kaikki paremmin ja päästään sieltä sitten kunnolla liikkeelle. Ja näin lähtee Jali Kuusela sieltä Viatila liikkeelle. Ja nyt näyttää siltä, että hyvin siellä tullaan eteenpäin. Ensimmäisellä siis vain 80 senttiä, eli jotakin ongelmia siellä silloin oli. Ja nyt jäädään sinne 40 metrin kieppeelle. 40,87 on Jali Kuuselan toisen kierroksen vedon mitta. Eli 40 metriä paranee tuo ensimmäisen kerran veto, ja seuraavaksi sitten Hannu Hintikka. Hintikka ensimmäisellään 71,01, ja Hintikkahan on ensimmäisen kierroksen jälkeen johdossa, ja samalla myös sitten voittaa tämän kilpailun jo ennen tätä vetoa, se on tiedossa. Katsotaan nyt sitten, miten Hintikka onnistuu tällä toisen kierroksen vedollaan. Pystyykö vielä parantamaan tuota 71 metristä vetoa? Näyttää siltä, että Hintikka haluaa tänään sen voiton ottaa, ja sehän on nyt tietysti tullutkin, eli tässä vaan pystyy sitten vähän parantelemaan ja testailemaan seuraavaa kilpailua varten, että miten tuo Moneymaker toimii. Ja aika lähelle samoja mittoja tullaan, no ei kuitenkaan ihan 67,03, mutta Hintikalle tämän päivän kilpailusta hieno voitto. Seuraava luokka, mitä lähdetään seuraamaan, on sitten Supersport 3600-luokka, joka on kyllä erittäin tiukka luokka, ja ensimmäisenä vetovuoron tulee sitten Finisforcella Juha-Matti Hietanen. Hietanen voitti tuon avauskilpailun hienosti tuolla Humppilassa, eli sillä tavalla kausi on lähdettänyt erinomaisen hienosti liikkeelle. Katsotaan, jatkuuko se samanlaisena, ainakin vauhdikkaasti sieltä lähdetään. Nyt kun mennään isommilla ratkoilla, niin huomaa sen, että paljon paremmin saadaan tuohon rataan kiinnipitoa, ja näin mennään sitten hyvästi eteenpäin. Ja tullaan sinne yli 60 metrin, mennään yli 70 ja taidetaan mennä yli 80, kyllä 82,40 on vedon mitta. Ja ihan kelpo avaus Finisforcelta ja Juha-Matti Hietaselta tähän luokkaan. Siellä meinaa vähän näköjään ottaa pikkusen tultakin tuonne moottori oikein kunnolla. Taitaa öljy siellä sen verran kerättää sitten, että vähän siellä sammutellaan vedellä, ja seuraa sitten vetovuoroon hausurikana Tommi Kumpula. Kumpula, joka yllätettiin tuolla avauskilpailussa Humppilassa, katsotaan. Pystyykö tänään sitten jo Kumpula ottamaan voiton, on tämän luokan hallitseva Suomen mestari. Tällä hetkellä siis johtotulos 82,40, ja nyt sitten Kumpula omaan ensimmäisen kierroksen vetovuoroon. Näin lähtee Hanenpiir liikkeelle ja lähtee myös erittäin vauhdikkaasti. Hienon näköisesti tullaan siellä eteenpäin, mennään yli 60 metrin, yli 70, yli 80, ja mennään sitten yli 90kin, eli näin hienosti siinä otetaan sitten johtopaikka. Vedon mitta on 90,72. Ja näin lähtöviivalla on jo sitten Bisonilla Timo Naarno. Ja Timo, joka oli Bisonilla hienosti kolmas tuolla avauskilpailussa. Ja kausi on sillä tavalla lähtenyt hyvin liikkeelle, että siihen on hyvä sitten luottaa Bisonin ja Naarnojan. Ja
lähteä sitten haastamaan kaikkia muita kilpoja. Tällä hetkellä siis johtotulos on 90-72, joka on Honeybeardillä ja Tommi Kumpulalla. Mielenkiintoista nähdä, miten siihen Bison pystyy sitten vastaamaan. Ainakin rata näyttää olevan erinomaisessa kunnossa sillä tavalla, niin kuin tuossa Tuomo Heikkilä alussa sanoikin, niin sitä kastellaan tarpeeksi, mitä lämmin päivä on todellakin Haapajärvellä, niin sitä sitten kastellaan sen mukaan, kun tarvetta on, ja näyttää, että kaikki ainakin tällä hetkellä toimii erinomaisen hienosti ja saadaan hienoja vetoja, ja näin tuli lähestyä 90 metrin viivaa ja taidetaan mennä myös ylikin siinä, eli 90-88 on tällä hetkellä sitten johtotulossa. Se on nimenomaan Bisonin ja Timo Naaronan 90-72 oli ennen tätä vetoa, kun sitten vuoroon jo Pikkololla Juha Vainionpää, joka oli avauskilpailussa Humppilassa neljäs. Ja katsotaan nyt sitten, miten Pikkolo onnistuu tuolla Humppilassa. Ainakin avauskierroksen veto oli erinomaisen hieno pulpul. Ja sitten tuolla pulloffissa jäi neljänneksi, mutta kuitenkin hieno avaus myös Pikkololta. Ja mielenkiintoista nähdä, miten sitten tänään toimii tällä hetkellä johtotulos, siis 90-88 Bisonilla ja Timo Naaronojalla. Ja nyt näyttää sitä, Pikkolo tulee kyllä semmoista vauhtia, että ottaa varmasti sieltä johtopaikan. Sen verran rajulla vauhdilla tullaan ja mennään yli 90 metriä. Kyllä tässä on uusi johtotulos. Juha Vainionpää Pikkololla 94-60 ja sillä mennään reippaasti sitten ykköseksi. Mennään melkein 4 metrillä johtoon ja se oli kyllä hieno veto Pikkololta, ei muuta voi sanoa. Kun lähdetään sitten jo toiselle kierrokselle ja Finnish Forcella sitten Juha-Matti Hietanen, ensimmäisen osakilpailun voittaja, on tällä hetkellä. Taitaa olla sitten pikasti laskettuna 5. tässä vaiheessa, kun lähdetään toiselle kierrokselle. Nyt pitää sitten pystyä parantamaan, mikäli aikoo tänään taistella tämän kilpailun voitosta. Mutta jotakin siellä nyt sitten sattuu tuolla reilussa 40 metrissä, eli 43. 47 on tuo vedon mitta, ja näin ensimmäisen kierroksen 82-40 jää parempana voimaan, kun sitten jo Tommi Kumpula Honeybeardillä on tuossa seuraavaan vetoon ensimmäisellä 90-72. Ja jos johtotuloksen aikoo ottaa nyt, niin pitäisi vetää yli tuon 94-60, jonka Pikkolo ja Juha Vainionpää kävi ensimmäisellä kierroksella vetämässä. Ja näin lähtee sitten Honeybeard, tämän luokan hallitseva Suomen mestari, liikkeelle. Ja siellä nähdään sitten kamerakuvaa vähän tuosta Honeybeardistäkin erinomaisen hienosti. Siellä mennään pitkälle, sen näyttää myös tuo kamerakuvakin. Nyt lähestytään jo 100 metriä. No ei se sinne asti ihan mene kuitenkaan, 95-30, mutta sillä mennään johtoon. Eli otetaan tässä vaiheessa johtopaikka ja sehän on erinomaisen hieno tulos, kun seuraavaksi sitten vetovuoroon tulee Niko Niemi, Korpi Haushurikanella ensimmäisellä 34-97. Ja nyt sitten tällä toisella kierroksella tietysti Nikon pitäisi pystyä parantamaan, jos aikoo taistella tänään palkintopallisijoista tällä Haapajärven kilpailussa. Sieltä lähdetään liikkeelle. Ja nyt on jotakin pientä pomppimista ja ongelmaa tuntuu olevan, eli sinne vajaan sen 40 metriin jäädään, eli 34-64 on tarkka vedon mitta, ensimmäisessä 34-97, eli se oli sen 0,5 metriä pitempi, kun seuraavaksi sitten Bisonilla jo Timo Naaronoja. 90-88 oli ensimmäisen kierroksen mitta, ja katsotaan nyt sitten, mihin tällä toisella kierroksella pystytään pääsemäänkään. Ensimmäisen kierroksen jälkeen Bison on kuitenkin hienosti kolmantena edelleenkin. Pystytäänkö siellä sitten nousemaan vielä sijoituksessa ylöspäin ja ottamaan jopa se voittokin tänään. Vauhdikkaasti kuitenkin lähdetään liikkeelle sieltä. Nyt näyttää siltä, nyt alkaa matkan tekoja pikkasen hidastumaan, eli ei välttämättä niin pitkää vetoa tule kuin tuolla ensimmäisellä kierroksella, eikä tulekaan, se jää alle 90 metrin. 87-92 on tuo vedon mitta. Ja ensimmäisessä siis yli 90, kun seuraa sitten Eetu Uustelo Twisterillä. Ensimmäisellä 85-43, ja nyt sitten Uustelo Twisterillä toisen kierroksen vetoon. Katsotaan, miten sitten Uustelo onnistuu, ja Eetu Uustelo ja Twisterillekin tämä on tämän kauden ensimmäinen kilpailu. Ei ollut tuolla Humppilassa ollenkaan mukana, niin konetta vielä silloin rakennettiin, ja nyt se näyttää siltä, että on jo semmoisessa kunnossa, pystytään oikein kunnolla kilpailemaan, ja tullaankin sieltä hienosti lähelle 90 metriä, eli 89-61, eli parantaa reilut 4 metriä tuota ensimmäisen kierroksen vetoaan, ja varmaan voi olla tyytyväinen tähän kilpailuun, kun seuraavaksi sitten Pikkololla Juha Vainionpää oli ensimmäisen kierroksen jälkeen johdossa, tippui nyt kakkoseksi, ja jos aikoo tänään voiton ottaa, niin pitäisi pystyä vetämään tuon yli tuon 95-30, jonka Honeybeardillä Tommi Kumpula kävi toisella kierroksella vetämässä. Ja nyt siellä sitten Pikkoloon haetaan vähän tehoja, katsotaan, että tehot ovat ensin kohdallaan, ja sen jälkeen päästään sieltä vetoa liikkeelle. Ja tavoitteena tietysti Pikkololla on nyt sitten ottaa tuo johtopaikka, eli sinne reiluun 95 metriin pitäisi pystyä tänään sitten vetämään tämä toisen kierroksen veto, mikäli aikoo voiton ottaa. Ja nyt tullaan muuten pitkälle, ja
nyt on aivan senttipeliä, että mennäänkö siinä johtoon, 95-30 johtotulos, ja kyllä siinä mennään puolella metritason yli, eli 95-88. Tänään tiukassa kilpailussa hieno voitto. No joo, se on tiukkaa vääntöä, tulee varmaan koko kesän olemaan tuossa meidän sarjassa. Että Humppilas oli pientä miehessä ja koneessa, molemmissa oli pienesti sanomista, mutta saatiin onneksi korjattua tuossa nyt ne viat siitä, mitä löydettiin. Nyt mennään aika tiukalla tahdilla, melkein joka viikko on kilpailu. On niin joo, että se on niin kuin avainasemassa on nyt sellainen kone, mikä ettei tule remonttia, niin sellainen. Siinä on aivan avainasemassa, ettei millä pärjää. Niin. Ei muuta kuin onneksi olkoon päivän voitosta. Kiitoksia. Kaikki on valmista, lähdetään seuraamaan Supersport 4500 luokkaa, eli kolmatta luokkaa Haapärvellä, ja vetovuoroon tulee Forest Kingillä Aki Kylliäinen. On tämän luokan hallitsaa Suomen mestari ja voitti myös avauskilpailun tuolla Humppilassa, eli sillä tavalla kausi on lähtenyt hienosti liikkeelle. Ja siellä myös Tapio Kankaalla ratatuomarilla lippu heiluu vihreänä, että nyt päästään sitten liikkeelle, ja näin siellä Kylliäinen sitten lähtee hakemaan myös tuohon Forest Kingin tehoja. Forest King, joka on siis myynnissä, eli jos joku on kiinnostunut, niin sitten vaan tuonne Kylliäisen veljeksiin yhteyttä. Siellä on aika valmis peli tähän luokkaan kilpailemaan sitten jo ensi kaudelle. Ja näin pääsee sitten Forest Kingille Kylliäinen liikkeelle. Ja lähtee kuin tykisuusta, sieltä tullaan nyt kovaa vauhtia. Ja olisiko tässä sitten tulossa jo full pull veto, nimittäin tuo 100 metriä näyttää sitä nyt tullaan. Ja mennäänkin sinne yli 100 metrin kyllä. Hienosti Aki Kylliäinen Forest Kingillä vetää full pullin ja näyttää, että hän tänään myös haluaa taistella ehdottomasti tämän luokan voitosta. Erinomaisen hieno veto ja kyllä siinä mies on tyytyväinen, vaikka ei vielä niin hirveästi hymyillekään kuin tuonne varikolle on menossa. Ja seuraavana sitten Koljatti kolmosella vetovuoroon tulee Harri Laitamäki avauskilpailussa, oli Humppilassa neljäs. Ja nyt sitten lähtee varmasti täällä palkintopallisijoitusta ainakin hakemaan täällä Haapärvellä jopa sitten voittoakin. Katsotaan, missä kunnossa tänään sitten on Koljatti kolmonen ja kuski Harri Laitamäki. Päästäänkö siellä sitten tänään taistelemaan ihan kunnolla voitosta. Ainakin vauhdikkaasti lähtee myös Koljatti kolmonen. Tullaan sieltä hienosti ja tullaan kovaa vauhtia. Ja näyttää siltä, että tässä tulee sitten seuraava täysveto. Eli tuo 100 metriä sen verran kovalla vauhdilla tullaan. Ja kyllä näin on. Mennään yli 100 metrin. Eli Koljatti kolmosella Harri Laitamäki vetää myös full pullin. Eli kaksi kilpailijaa on vetänyt full pullin. Ja sehän tarkoittaa sitä, että silloin mennään tuonne pull-offiin. Eli kun luokassaan enemmän kuin yksi kilpailija on vetänyt tuon täydenvedon 100 metriä, niin silloin mennään sitten pull-offiin mittaamaan, että kuka sen voiton siellä vie. Ja nyt sinne on jo selvittänyt kaksi kilpailijaa ja vielä on sitten kolmella mahdollisuus sinne selvittää tämän päivän kilpailussa tiensä. Eli jännittäviä hetkiä tässä eletään, kun seuraa sitten Hot Hunterilla tulee vetovuoroon Iivo Pitkämäki. Pitkämäki oli avauskilpailussa kakkonen ja haluaa myös tänään varmasti sitten olla vähintään kakkonen ja mieluummin sitten jopa ottaa tuon voitonkin. Ja samoin Hot Hunter lähtee kyllä kovaa vauhtia, tullaan sieltä heittämällä yli puolen väliin ja mennäänkö sitten tuonne päätyyn asti. Kyllä vauhti on sen verran kova, että hurjaa vetoja nähdään tässä luokassa. Iivo Pitkämäki Hot Hunterilla full pull, eli kolme kilpailijaa käynyt vetämässä, kaikki vetäneet tuon full pullin, eli täysvedon, eli hurjaa kilpailua tänään siis nähdään. Ja kyllä siinä Iivokin tietysti tyytyväinen tuohon on, se on mielenkiintoista nähdä, miten nämä koneet sitten kestävät, kun sen verran lämmin keli on, kun seuraavaksi vetovuoroon tulee sitten Jormaksella Tapani Maunula. Katsotaan sitten, miten Tapani onnistuu. Jormaks, joka kuuluu tuonne Pekka Herlevin talliin, ja Tapani Maunula on nyt sitten tuolla ohjaimissa. Näin lähdetään sieltä liikkeelle, ja näyttää siltä, että kyllä Jormaskin siellä sen verran hyvin ärjyy, että sieltä tullaan sitten hyvin eteenpäin. Ja olisiko tässä sitten seuraava full pull, sen verran hyvät vauhdit näillä kaikilla kyllä on, että siellä tuo 100 metrin viiva lähestyy todella kovaa vauhtia ja kyllä siinä yli, no nyt täytyy kyllä odottaa tulos, kyllä siinä mennään kuitenkin tuon 100 metrin yli, eli neljäs kilpailija, joka selvittää tiensä ensimmäisellä kierroksella tuonne jatkoon ja vielä on yhdellä sitten mahdollisuus myös tuolla toisella kierroksella. Ja siinä tulee juuri Kanaarana ja Terminaattorilla ensimmäisellä 84-97 ja nyt sitten pitäisi tällä toisella kierroksella pystyä vetämään se täysveto. Mikäli aikoo tänään taistella sitten tämän luokan voitosta. Näin lähtee sieltä Terminaattori liikkeelle ja Jukka Naarno ja vauhtia tuntuu nyt sitten Terminaattorilla olevan. Riittääkö se sitten loppuun asti ja päästäänkö sillä ylittämään tuo 100 metrin viiva, ainakin vauhdikkaasti sieltä tullaan. Mutta ei ikävä kyllä mennä tuonne 100 metriä, mennään yli 90 metriä, mutta ei yli 100 metriä. Vedon mitta 91-77. Eli vähän jää lyhyemmäs kuin tuo ensimmäinen veto ja näin Narnoja on tämän päivän kilpailussa Terminaattorilla
neljäs, kun lähdetään hetken kuluttua sitten katsomaan full offiin, kuka vie tämän Supercross 4500 luokan voiton. Ja ensimmäisenä se tästä vetovuoroon tulee Goliathilla Goliath kolmosella Harri Laitamäki. Ja näin katsotaan, että Laitamäki saa siellä myös Goliath kolmosen kaikki tehot kohdalleen ja päästään sitten liikkeelle. Ja tässähän nyt sitten sattuu jotakin siinä heti alkumatkalla, en tiedä mitä siinä oikein tapahtuu. Nimittäin veto jää vain 47.08, eli toivottavasti nyt ei sitten isompaa rikkoa tullut, mutta näin. Laitamäen veto jää siihen, kun seuraavaksi sitten Hot Hunterra Iivo Pitkämäki. Ja katsotaan nyt sitten, miten pitkälle Iivo pystyy Hot Hunterra vetämään. Tällä hetkellä siis johtotuosto Harri Laitamäen ja Koletti Kolmosen reilu 47-metrinen. Sen yli mennään jo siinä heittämällä ja näin lähdetään. Ja menemään eteenpäin, mennään yli 70, mennään yli 80 metrin. 24.03 on Iivo Pitkämäinen Hot Hunterin vedon mitta. Ja näin sitten Jormaksella vetovuoron Tapani Maunulla ja katsotaan mihin Maunulla pystyy sitten. Jormassa oli hienosti tuolla avauskilpailussa. Kolmas silloin ohjaamissa oli Matti Herlevi. Ja nyt sitten Maunulalle on tämä kauden ensimmäinen kilpailu. Ja hienosti mies on tähän asti selvittynyt, on jo tuolla tehnyt full pullin ja on täällä pull offissa. Katsotaan nyt sitten miten pitkälle päästään tällä omalla vedollaan. Jos johtoon aikoo päästä, niin tässä vaiheessa pitäisi vetää yli tuon 84 metrin. Ja näin lähtee sieltä Jormassa liikkeelle, vauhdilla lähdetään, mutta sitten jotakin sattuu ongelmia. Tuossa 50 metrin jälkeen jäädään sitten rullaamaan ja mennään yli 60 metrin, 63. 35 on Jormaksen ja Tapani Maunulan vedon mitta, sillä mennään tässä vaiheessa kolmanneksi, kun vetovuoroon tulee sitten Aki Kyljänen Forest Kingillä. On siis tämän luokan hallitseva Suomen mestari, voitti avauskilpailun tuolla Humppilassa, eli erinomaisen vahvassa kunnossa on Forest King ja varmasti myös kuskikin, koska kyllähän siinä tarvitaan molempien yhteistyötä sitten niin kuljettajan kuin koneekin, että saadaan siitä täydellinen veto tulemaan ja siltä ainakin tänään on näyttänyt tuo Kyljänsen Forest Kingin esiintyminen ensimmäisessä vedossa, kaikki on siellä kunnossa. Nyt vaan sitten niin sanotusti rallatellaan tässä eteenpäin, katsotaan mennäänkö sinne sitten johtoon asti, näin lähtee Forest King ja Aki Kyljänen. 84 on siis tällä hetkellä tuo johtotulos ja mennään kyllä kirkkaasti sen yli ja taidetaan mennä yli 100 metrin, kyllä sinne mennään lähelle 110 metriä. Hieno veto. Forest Kingin tämäkin kyllä 109.12 on Aki Kyljäsen Forest Kingin vedon mitta ja sillä viedään sitten tämän päivän kilpailun voitto. Seuraava luokka onkin sitten Modified luokka ja lähdetään seuraamaan sitä. Helmi Orvokilla Tero Äyräväinen tulee avaamaan tämän luokan ja Äyräväinenhän voitti avauskilpailun nimenomaan tällä Helmi Orvokilla tuolla Humppilassa. Katsotaan nyt sitten miten Helmari siellä toimii. 3000 hevosvoimaa jyrähtää siinä liikkeelle kun päästään menemään eteenpäin. Kahdella moottorilla siis tuo Helmi Orvokki on varustettu ja sieltä mennään hienosti yli 90 metrin ja taidetaan mennä myös yli 100 metrin eli täysveto ja full pull heti ensimmäisellä vedollaan. Tero Äyräväinen näyttää, että tänäänkin halutaan Helmarilla sitten voittaa tämä luokka. Erinomaisen hieno suoritus tulee siihen, kun seuraavaksi sitten Fingeringillä vetovuoroon tulee Ossi Mannila. Mannila, joka oli Fingerillä avauskilpailussa kolmas. Ja nyt sitten, mikäli Ossi aikoo voittaisi taistella tänään, niin pitäisi pystyä joko tällä ensimmäisellä tai toisen kierroksen vedolla sitten vetämään täysveto, eli tuo 100 metriä. Ja näin lähtee sieltä Fingering liikkeelle. Tavoitteena tuo 100 metrin raja. Yli 70 metriä siellä mennään, näin mennään yli 80 metrin ja sitten jäädään sinne vajaaseen 90 metrin vedon mitta 85-69 ja sillä mennään tässä vaiheessa kakkoseksi eli Helmi Orvokki ja Tero Äyräväinen johdossa sitten Fingerillä Ossi Mannila, kun vetovuoroon tulee kätyrillä Oskari Kurki. Oskari, joka ensimmäistä kautta on siis kilpailu tässä Raksturi Bullingissa, katsotaan nyt sitten miten kätyri siellä toimii hyvin, ainakin kunnon äänet sieltä lähtevät ja näin menee kätyri kovaa vauhtia eteenpäin ja menee siinä yli 80 metrin, mennään yli 90 metrin, eli hieno avaus myös tähän luokkaan sitten kätyriltä ja tullaan aika lähelle full pullia. No se 30 senttiä jää nimittäin täydestä vedosta 99.70, mutta erinomaisen hieno veto kuitenkin kätyriltä ja Oskari Kurelta ja näin on sitten jo Tero Äyräväinen seuraavan koneen, eli Tatjanan ohjaimissa siellä. Tero kävi jo vetämässä siis Helmi Orvokilla full pullin ja nyt sitten Tatjana liikkeelle. Ja hyvin sieltä Tatjana lähtee ja tullaan myös kovaa vauhtia eteenpäin. Tatjana on ihan samanlainen raksturi kuin tuo edellä äsken vetänyt kätyrikin. Kuuluvat molemmat tuohon Äyräväisen talliin ja kyllä siinä mennään yli 100 metrin. Eli näin siinä myös Tatjana vetää sitten tuon yli 100 metrin.
Ja näin on kaksi kilpailijaa jo selvittänyt tiensä tuonne pull-offiin. Kun sitten seuraavaksi mennään jo toiselle kierrokselle ja Fingerinillä Ossimannilla vetovuoro on ensimmäisessä 85-69. Ja nyt sitten katsotaan, mihin siinä Ossi pystyy. Pitäisi pystyä tuo täysveto vetämään, jos aikoo tänään voitosta. Nyt tuntuu olevan ongelmia jo heti tuolla lähdössä ja nyt kyllä tuo veto jää lyhyeksi. Se jää 13 metriin 15 senttiin, eli näin sitten Fingeringin veto on tässä ja toisen kierroksen vetoon tulee sitten kätyrillä Oskari Kurki. Ensimmäisellä mentiin 30 sentin päähän tuosta täysvedosta. Katsotaan nyt sitten, mihin Oskari täällä toisen kierroksen vedolla pystyy. Ja näin lähtee sieltä myös kätyri liikkeelle hyvin ja mennään kovaa vauhtia eteenpäin. Antaako tuo sitten tuonne full pullin, eli 100 metriin mennään yli 70, mennään yli 80 metriin, mennään yli 90kin. Ja ei vieläkään taida jaksaa ihan sinne 100 metriin, mutta sieltä se koko ajan lähestyy. 96-70, 2 on tuo vedon mitta. Ja ensimmäisellä mentiin 99-70, eli hienot vedot kuitenkin kätyriltä. Ja näin mennään sitten pull-offiin ja samalla tulee tietää, että Helmiorukki ei tule ollenkaan. Eli Tero Järvinen Helmiorukki ei tule tähän pull-offiin ja näin sitten Tero on jo siellä Tatianalla omassa vetovuorossaan ja on jo tämän kilpailun sitten voittanut, kun vähänkin liikahtaa tuosta. Ja näin lähdetään liikkeelle ja Tatiana siis lähtee vetämään yksin tähän pull-offiin, kun Helmiorukille tuli jotakin siellä ja ei pysty osallistumaan sitten ollenkaan tähän pull-off-vetoon. Ja näin sieltä tullaan. Hyvästi eteenpäin mennään 90 metrin, mennään yli 100 metrin, eli toinen hieno veto tulee Tatianalta tähän luokkaan 109.07 ja sillä viedään sitten tämän päivän kilpailun voitto ja Tero on myös tyytyväinen. Ja seuraava luokka, mitä lähdetään seuraamaan, on sitten Varnasport 6000 luokka ja siellä ensimmäisenä vetovuoroon tulee Tuomo Nissinen Tosimörillä. Ja Tosimörköhän oli tuolla avauskilpailussa 8. Ensimmäisessä kierroksessa siellä ei päästy liikkeelle, mutta toisilla mentiin jo lähelle full pullia, mutta se riitti vain 8. sijaan tuolla avauskilpailussa, joten hurja oli taso tässä luokassa tuolla humppilassa. Mielenkiintoista nähdä, jatkuuko se tänään sitten samanlaisena, kun nämä 6-tonniset ovat sitten omassa vetovuorossaan. Ja varmasti ainakin olosuhteet ovat ihan ihanteelliset tähän 6-tonnisten luokkaan sen verran hyvässä kunnossa tuo rata on. Eli nämä isot traktorit pääsevät kyllä hyvin sieltä liikkeelle. Ja hienosti lähtee myös tosi mörkö liikkeelle ja Tuomo Nissinen mennään yli 60, mennään yli 80 metriä jo siinä. Sitten mennään jo 90 metriä kohti ja siihen 90 metrin kieppeelle sitten pysähtyy tuo vedon mitta 90-81. Eli tosi mörkö ja Tuomo Nissinen avaa hienosti tämän luokan. Eli ihan hieno avaus, kun sitten Supersitorilla Andreas Nyholm. Nyholm oli tuolla avauskilpailussa 2. pumppilassa ja nyt sitten katsotaan, miten tänään onnistuu. Tällä hetkellä johto tuo siis 90-81, jonka kävi tosi mörkkiä Tuomo Nissinen, mutta nyt Supersitorilla Andreas Nyholm. Ja tulee myös heittämällä yli 70 metrin, mennään yli 80 metrin. Ja mennään kyllä 90 metrin, kyllä mennään ja otetaan sitten johtopaikka tässä vaiheessa ja vedon mitta on 93-13 ja sillä Supersetori Andreas Nyholm menee sitten johtoon. Eli hieno avaus myös ja sitten Ursuksella Markus Rintala vetovuoroon. Ja Ursuksellahan tämä on kauden avauskilpailu, eli Rintala avaa täällä kotiradallaan Haapärvää sitten kilpailun ja katsotaan sitten mihin siinä oikein Ursus pystyykään. Kaikki on valmiina kun tullaan siinä sitten vetovuoroon. Ja siellä vielä lähtee Rintala hakemaan vähän Ursukseen tehoa ja varmasti Rintalallakin paljon on tuttuja täällä kotiradallaan sitten katsomassa näitä kilpailuita ja näin lähtee sitten Ursus liikkeelle ja Markus Rintala Haapärven mies siellä tulee jo kovaa vauhtia eteenpäin ja mennään yli 80 metrin, mennään yli 90 metrinkin ja tuleeko tässä tämän luokan ensimmäinen full pull, sitä lähelle ainakin mennään ja se on nyt ihan siinä ja siinä, onko tuo täysveto? Kyllä se on full pull, siinä mennään yli 100 metrin ja näin Markus Rintala ottaa Ursuksella hienosti johtopaikan. Hieno full pull veto heti tähän luokkaan ja näyttää sitten vähän muillekin kilpailut, että nyt jos tänään aiotte häntä haastaa, niin pitää sitten pystyä oikein kunnolla myös se tekemään. Ja on tyytyväinen mies siinä, kun menee tuonne varikolle odottelemaan sitten, että päästäänkö vielä pull-offia tänään vetämään. Eli jos enemmän kuin yksi kilpailija vetää, niin tuon täyden vedon, niin silloin päästään sitten pull-offia vetämään ja seuraavaksi sitten vetovuoroon tulee sieltä pikkumustalla Heikki Ritakasari.
Rita Kasari, joka oli ensimmäisen kilpailussa viides tuolla Humppilassa. Nyt sitten ensimmäisen kierroksen vedossa on täällä Haapajärvellä. Ja ainakin hienosti lähdetään sieltä liikkeelle. Hyvänäköistä veto näyttää ja mennään yli 80, mennään jo yli 90 metriä ja lähestytäänkö sitten 100 metrin rajaa? No kyllä lähestytään, mutta ei mennä sen yli kuitenkaan. 96-84 ja sillä mennään tässä vaiheessa kakkoseksi. Eli hieno avaus myös Pikkumustalta ja Heikki Ritakasarilta tähän luokkaan. Ja seuraavaksi sitten Whitney kakkosella Juho Linna vetovuoroon. Ja Linnahan oli avauskilpailussa kolmas tuolla Humppilassa, eli kausi on hyvin lähtenyt liikkeelle. Jatkuuko samanlaisia, sen näyttävät nämä seuraavat sitten vedot. Ja siellä lähdetään sitten Sondireen hakemaan vähän tehoja, ja nyt ne on siellä kohdallaan ja päästään liikkeelle. Näin sieltä Whitney kakkosella Juho Linna. Mennään yli 70 metrin siinä, näin mennään sitten jo 80 metrin ylikin. Ja lähestytään 90 metrin rajaa, mutta todellakin lähestytään, ei päästä ihan sinne asti. 88-47 on tuo vedon mitta. Ja sillä mennään tässä vaiheessa sitten viidenneksi. Eli vielä jää petrattava kovasti tuolla toisen kierroksella, kun seuraavaksi vetovuoro on tuolla Sondirellä. Martin Speak, avauskilpailun voittaja. Ja näin sitten Martin varmasti siellä haluaa tämänkin kilpailun voiton ottaa. Näin on kaikki tehot kohdallaan ja sen jälkeen päästetään Jontikalla sieltä liikkeelle. Yksi pulpulo on tullut tähän luokkaan, tulisiko tästä sitten toinen ainakin sen verran vauhdikkaasti sieltä lähdetään liikkeelle. Riittääkö tuo veto sitten loppuun asti, mennään yli 80 metrin, mennään yli 90 ja taidetaan mennä heittämällä yli 100 metrin kyllä. Hienosti Sondirella Martin Speak vetää toisen pulpullin tähän luokkaan, eli Ursus ja Sondire on molemmat vetäneet tässä sitten pulpullin. Ja kyllä siinä Martin on ihan tyytyväinen. Yleisölle vilkuttelee, että nyt ainakin kaikki toimii siellä hienosti. Ja avauskilpailusta on jo voittotaskussa. Olisiko täältä sitten tulossa jopa toinenkin voitto heti tälle kaudelle. Kun mennään sitten seuraavaksi jo toiselle kierrokselle, eli lähdetään toisen kierroksen vetoihin. Ja sieltä Tuomo Nissinen tulossa sitten tosimöröllä ensimmäisellä 90-81. Ja mikäli tosimörkö aikoo taistella tänään tämän kilpailun voitosta, pitäisi pystyä vetämään täysveto, eli tuo 100 metriä ja pulpul. Silloin oltaisiin sitten tuolla pullopissa mukana taistelemassa tämän luokan voitosta. Nyt ainakin vauhti näyttää erittäin hyvältä. Tullaan tuota kamerassa katsottuna radan oikeaa reunaa. Eli sieltä on Tuomo varmaan katsonut, että siellä olisi vähän parempi pito. Onko sitten näin? No sinne yli 90 metrin tullaan. Ja taitaa parantua vähän tuo ensimmäisen kierroksen veto. Kyllä parilla metrillä se melkein paranee. Eli 92-57 on tämä toisen kierroksen vedon mitta. Mutta se ei kyllä auta tänään sitten taistelemaan voitosta, kun seuraava sitten tulee jo Nyhollandilla Mikko Levää ensimmäisellä 45-57 ja nyt sitten Nyhollannet toisen kierroksen vetovuoroon. Levähän oli avauskilpailussa tuolla Humppilassa neljäs ja tänään varmasti mielii sitten tuonne palkintopallisijoitukselle. Onnistuuko se sen näyttää sitten tämä seuraava veto. Ja näin lähtee sieltä Nyholland liikkeelle. Hyvännäköisesti tullaan ja tullaan myös kovaa vauhtia eteenpäin. Mennään yli 80 metrin, mennään yli 90, mutta ei kuitenkaan mennä tuonne 100 metriin asti. 96-22, eli tuo ensimmäisen kierroksen veto paranee yli puolella. Ja näin siellä parantaa sitten sijoitustaan myös taulukossa tämän kilpailun osalta Mikko Levä, kun seuraavaksi sitten Supersitorilla tulossa Andreas Nyholm ensimmäisellä 93-13. Ja nyt jos Andreas aikoo tänään Supersitorilla voitosta taistella, niin pitäisi pystyä vetämään tuo täysveto. Kaksi kilpailijaa sen on tehnyt ja näin, jos aikoo tänään siis voittaa, niin se pulpul pitäisi nyt sitten pystyä vetämään, sille se antaa mahdollisuuden taistella siitä voitosta. Kovasti lähtee Supersetor liikkeelle ja tullaan kyllä kovaa vauhtia. Nyt mennään yli 70 metrin, mennään yli 80 metrin, mennään yli 90 metrin ja lähestytään 100 metrin rajaa, mutta ei taida ihan riittää, sinne nippanappa jää. Kyllä se taitaa vähän vajaaksi siitä jäädä 99-80, eli vain 20 senttiä jää tänään sitten siitä, että Andreas Nyholm olisi taistelemassa myös tämän luokan voitosta. Eli hieno veto tähänkin ja sillä mennään tässä vaiheessa sitten kolmanneksi. Täytyy ihan tuoksia katsella, kyllä kolmanneksi mennään tässä vaiheessa, kun mennään sitten seuraavaksi tuonne pulloffiin. Ja siellä sitten on meillä tänään kaksi kilpailijaa ja heistä ensimmäisen vetovuoroon tulee Sondirella Martin Speak. Katsotaan miten sitten Martin onnistuu tässä omassa vedossaan. Ensimmäistä kilpailusta on siis hienosti voitto taskussa. Onko tänään tulossa sitten toinen voitto putkeen? Sen näyttää tämä seuraava veto. Ja kaikki ainakin näyttää siltä, että pitäisi olla kunnossa, että saadaan pitkä veto jälleen tulemaan. Ja näin lähtee sieltä Sondir ja Martin Speak
kruunupyymies tulemaan hyvää vauhtia eteenpäin. Mennään yli 70 metrin, mennään yli 80 metrin, mennään yli 90 ja mennäänkö vielä 100 metrin asti. Ei ihan kuitenkaan sinne asti tarvita päästä. Eli vedon mitta on 96-90, kuitenkin kova avaus tähän pull-offiin. Ja mielenkiintoista nähdä, mihin sitten pystyy hetken kuluttua Ursuksella Markus Rintala vastaamaan. Rintala, joka on siis avauskilpailussaan, vetää tällä kotiradallaan Haapajärvellä. Ja jos aikoo tänään voiton ottaa, niin pitäisi vetää tuon yli tuon äskeisen vedon, eli reilu 96 metrin pitäisi ainakin pystyä vetämään, mikäli aikoo tänään voiton ottaa. Ja Rintala varmasti haluaa tämän kauden avauskilpailun hänelle ja tietysti myös kotikilpailun voiton ottaa. Mikä sen makoisampaa olisi, kun täällä tuttujen ja ystävien ääressä näyttää sitten, että näin tuo voitto otetaan. Ja nyt lähtee kyllä Ursus semmoista vauhtia liikkeelle, että nyt näyttää pitkältä velolta tullaan. Kovaa vauhtia, mennään yli 70, mennään yli 80 metrin, mennään yli 90 metrin. Ja kyllä, siinä sanoisin, että tässä on tämän kilpailun voittaja tänään, 100 metriä, 24 senttiä, ja Markus Rintala Ursuksella ottaa hienosti tämän varmi 6-tonnisten luokan voiton. Tämä oli aivan mukava, kun ensimmäinen kisa tälle kesälle ja alako nui. Miten tästä on tarkoitus jatkaa eteenpäin? No, näillä näkymiä ajattelen tuolla Kalajoella ja Tyrnävällä, että väittää vähän semmoinen typistetty kesä tässä. Miten tuo rata oli? Minkälaisen kun se rata oli tänään? No kyllä se tuossa 6-tonnisten aikana oli aivan, en minä osaa moittia sitä, että pikkusen epätasainen, mutta hyvä se oli. Ja näin mennään sitten kuormatuluokkaan 6700 ja ensimmäisenä vetovuoroon tulee Pikkuharadilla Jukka Laitamäki. Pikkuharathan voitti tuon avauskilpailun, silloin ohjaimissa oli Hanna Puikkonen ja on tämän luokan hallitseva Suomen mestari. Ja nyt sitten Hanna on tuuraamassa siellä Jukka Laitamäki. Jukka on ollut aikaisemminkin tämän auton ohjaimissa, eli sillä tavalla ei mitään uutta siinä ole. Ja näin lähtee Pikkuharat liikkeelle ja lähtee kyllä vauhdikkaasti Pikkuharat, joka on hallinnut tätä luokkaa sitten. Sitten viimeisinä kausina näyttää siltä, että tänäänkin hienosti avataan tämä kilpailu ja avataan täydellä vedolla, eli full pullilla. Ja siinä näyttää Laitamäki, että ihan sama kuka tuolla ohjaamissa on, niin hienosti vedetään. No ei nyt ihan sama kuka siellä on, mutta hieno veto myös tältä kokeneelta Raktor Pullin kuljettajalta, eli Jukka Laitamältä, hienosti full pull. Ja siinä voi yleisölle sitten samalla vähän nostaa kättä, kun mennään tuonne varikolle katsomaan, että kuka siellä muu selvittää tiensä tuonne pull-offiin, kun seuraavaksi sitten Mikko Kaanialla tulee Mikko Rautiainen vetovuoroon. Rautiainen oli hienosti avauskilpailussa kolmas. Eli hienosti on myös Mikko Rautiainen tullut Mikko Kaanialla tähän luokkaan. Ja katsotaan nyt sitten, miten onnistuu tässä ensimmäisessä vedossaan. Hyvin sieltä ainakin liikkeelle lähdetään ja tullaan hyvää vauhtia eteenpäin. Mennään yli 70 metrin. Näin mennään yli 80 metriin. Ja tullaan sinne reiluun 90 metriin, mutta se ei riitä tuonne täyteen vetoon asti kuitenkaan. 92-89 on ensimmäisen kierroksen vedon mitta ja sillä mennään hienosti kakkoseksi. Eli hienoa kautta jatkaa jo tässä vaiheessa siis. Siinä Mikko Rautiainen Mikko Kaanialla, kun sitten seuraavaksi on vetovuorossa jo siellä. Tällä hetkellä sitten Pikku Kaanialla Jaakko Linna ja näin lähtee Jaakko Linna liikkeelle. Oli avauskilpailu sinusti neljäs, silloin ohjaamissa oli Eleonora Niemikorpi ja nyt sitten Jaakko Linna. Mennään 90 metrin ja näin, no ei mennäkään, vaan mennään 89-54 on Jaakko Linna ja Mikko Kaanian, Pikku Kaanian vedon mitta. Kun seuraavaksi sitten Volvo Titan Linna Matti Herlevi vetovuoroon. Ja katsotaan sitten, mihin Herlevi pystyy siellä. Teoja haetaan ja sen jälkeen päästään sitten Volvo Titan sieltä oikein kunnolla liikkeelle. Ja näin lähtee sitten Volvo Titan hakemaan sitä täyttövetoa, eli 100 metriä. Ja näin tullaan hienosti siellä yli 90 metriä. Riittääkö tuo täyteenvetoon asti? Nyt tullaan lähelle, mutta ei aivan sinne asti riitä. 97-86. Ja sillä mennään tässä vaiheessa kakkoseksi Matti Herlevi Volvo Titanilla, kun sitten seuraavaksi Pekka Herlevi jo Ivekolla vetovuoroon. Iveko, joka oli avauskilpailussa Humppilassa kakkonen. Taisteli siellä silloin pull-offissa voitosta, mutta ei ihan voittoon asti silloin vielä rahkeet riittäneet. Katsotaan, mihin asti ne tänään sitten riittää. Ja näin siellä Pekkakin lähtee sitten kokenut pullimies hakemaan tuohon Ivekoon kunnolla tehoja. Sen jälkeen lähdetään sitten päästämään siellä kunnolla vauhtia eteenpäin. Ja näin lähtee Pekka Herlevi Ivekolla liikkeelle. Tavoitteena tuo pull-pull eli täysveto. Mennään siinä yli 40 metriä, mutta sitten sattuu jotakin tuossa reilussa 40 metrissä.
Toivottavasti ei mitään vakavempaa, että päästään vielä kilpailla. 49.53 on tuo vedon mitta Pekka Herlevillä ja Ivekolla. Ja toivotaan nyt, että päästään vaan sitten tuolle toiselle kierrokselle. Tuo kyllä näyttää siltä, että olisiko niin, että nuo vedot olisivat siinä sitten Ivekolta, kun näyttää sitten hinausfaktori olisi tuossa siihen eteen. Ja mennään sitten kakkoskierrokselle ja siellä vetovuoroon tulee sitten Mikko Kaanialla, Mikko Rautiainen ensimmäisellään 92.89. Ja nyt pitäisi se täysveto pystyä sitten vetämään, jos aikoo tänään voitosta taistella. Näin päästään liikkeelle. Ja vauhti on ainakin hyvä, riittääkö se miten pitkälle asti sitten mennään yli 80 metrin. Ja lähestään 90 metrin rajaa, ei tarvita kuitenkaan sitä rikkoa. 89.10 on vedon mitta ensimmäisellä, siis 92.89. Ja sillä ollaan tässä vaiheessa hienosti edelleenkin kolmantena, kun sitten seuraavaksi Jyrsi Sulla, Tero Tarvainen toisen kierroksen vetoon ensimmäisellä 71.03. Ja nyt sitten Tarvainen toisen kierroksen vedossaan. Tarvainen, joka kilpailee siis ensimmäistä kautta tässä Rastudipullingissa, on myös hienosti tullut tähän sarjaan kyllä mukaan. Siitä ei mitään sanottavaa ole. Ja hieno veto tulee nyttenkin, no ei kuitenkaan pitkällä mennä, mutta 74.21 ja parantaa tuota omaa ensimmäisen kierroksen vetoaan reilulla kolmella metrillä. Sehän on tosi tärkeämpää, kun pystyy aina vetämään paremman vedon sitten seuraavalle kierrokselle. Ja kovaa vauhtia mennään eteenpäin sitten, jo seuraavaksi on tulossa Volvo-titanilla Matti Herlevi ensimmäisellä 97.86. Ja nyt sitten katsotaan, mihin tämä titani oikein pystyy sitten Volvo-titan tällä toisella vedollaan. Näin päästään sitä liikkeelle, mutta nyt sitten jotakin sattuu tuossa alussa ja veto jää tasan 11 metriin. Eli Matti Herlevi toisen kierroksen veto tasan 11 metriä ensimmäisellä 97.86. Ja näin on sitten tämän päivän tulokset, siellä mitään muita kilpailuja ei pääse enää toiselle kierrokselle, eli voiton vie Jukka Laitamäki pikkuharallilla. Hienosti meni, että pakkos toisen kerrankin ajanut vielä, mutta niin yksi veto näköjään riitti. Miten tämä keli, vaikuttiko millään tavalla? Aika lämmin keli on kuitenkin. Kuski vai hikooli, ei auto piittaa mitään. Tästä on hyvä jatkaa sitten seuraavaan kilpailuun, joka on jo viikon päästä Härmässä. Niinpä. Onneksi olkoon. Joo, kiitos. Heavy Modified-luokka on seuraava, mitä lähdetään seuraamaan, ja sen tulee avaamaan hienosti sitten Tero Eerovänen Tatjanalla. Tatjana oli avauskilpailussa tuolla Humppilassa kakkonen tässä luokassa, ja näin lähtee sieltä Tatjana ja Tero Eerovänen liikkeelle. Ja ei oikein kunnolla päästä nyt liikkeelle, näyttää sitä pitoa ei meinaa nyt sitten löytyä jostakin kummallisesta Heavy Modified-luokasta. Renkaat kyllä kovasti pyörivät siellä, mutta ei niin hirveän pitkälle päästä, no sinne reiluun 70 metriin, vedon mitta 77.26. Näin siis Tatjana ja Tero Äyräväinen, ja näytti vähän niin kuin siinä ei kunnon pitoa oikein olisi saatu, kun seuraavaksi sitten vetovuoroon tulee Fingerinillä Ossi Mannila. Mannila, joka hienosti avauskilpailu voitti tuolla Humppilassa, jatkuuko voittokulku sitten tänään? Näin sitä päästään kuitenkin liikkeelle, kun tehot ovat kohdallaan, ja näin sitten Fingeringillä Ossi Mannilla oikein kunnolla keulien lähdetään ja mennään kovaa vauhtia. Mennään yli 60 metriä, Ossilla näyttää pitoalue huomattavasti paremmin, ja Fingeringillä mennään yli 80 metrin ja taidetaan mennä myös yli 90 kyllä, eli sinne reiluun 90 metriin, vedon mitta 92.31, ja sillä otetaan tässä vaiheessa johtopaikka. Ja samalla kun on näin kuuma keli, niin täällähän ei vedetä kuin yksi kierros tässä Heavy Modified-luokassa. Ja seuraavaksi sitten vetovuoroon tulee Pispanterilla Juha Huohvanainen Joensuusta. Juhalla oli huonoa tuuria, oli tuolla avauskilpaa. Silloin ei kone tasannut oikein kunnolla käyntiin siellä. Tai joku rikko siellä sattui Humppilassa. Ja toivotaan, että nyt sitten kaikki kunnolla siellä pelaa. Ja Huohvanainen pääsee sitten Joensuun mies liikkeelle. Nyt näyttää niin kaikki, että päästään sitten liikkeelle lähtemään. Mutta jotakin siellä nyt sitten sattuu heti tuossa vedon lähdössä, ja näyttää kyllä siltä, että taitaa tämän päivän vedot sitten jää siihen. Edelleen kierroksia näyttää siellä kovasti ottaa Big Panthera, mutta minäkään ei päästä liikkeelle. Vedon mitta siis 11.85 metriä. Ja vielä riittää sitten Big Pantheralla ja Juha Huohvanaisella työmaata seuraaviin kilpailuun, että saadaan kaikki sitten kunnolla liikkeelle ja kulkemaan. Tänään päästiin tuohon reiluun 11 metriin. Ja kyllä se mies itsekin tulee katselemaan, että miten tässä nyt näin oikein sitten kävi.
ja ihmettelemään vähän, kun siinä mekanikot ovat myös paikalla sitten tarkistelemassa, että mitä siinä sattui. Ja nyt viedään sitten koneet tuonne varikolla ja katsotaan siellä tarkemmin, että mikä siihen oikein tulisi ja minkä verran joudutaan tekemään sitten remppaamaisesti ennen seuraavaa kilpailua, kun kätyrillä tulee vetovuoroon sitten Oskari Kurki. Ja näin lähtee Kurki liikkeelle. Kurki, joka siis ensimmäistä kauttaan kilpailijassa Raksturipulinissa, on tullut hienosti mukaan. Ja nyt tullaan kyllä kovaa vauhtia tällä kätyrillä ja näyttää siltä, että mennäänkö siinä jo sitten yli 100 metrin, mennään yli 90 metrin ja lähestytään sen 100 metrin rajaa. Ja se on nyt aivan siinä, että onko tuo veto täys mitta, nimittäin sen verran vähän tuo kuvakulma siinä valehtelee. Ja kyllä se on full pull, eli siinä mennään yli 100 metrin ja näin Oskari Kurki kätyrillä ottaa uransa ensimmäisen voiton. Hienosti tänään Heavy Modified -luokassa ensimmäinen uravoitto. Joo, kiitoksia. Minkälainen päivän kilpailu oli? Ihan hyvä, että niin. Rata tuntui olevan ihan hyvä ja kelikin nyt oli ehkä vähän liian kuuma, mutta niin. Hellettä oli, mutta niin. Mut näytti ainakin, että kätyri toimii erittäin hyvin. Toimii juu, yllä sitten ihan kohtuu luotettava kone, että niin. Minkä sen mielin tästä lähdetään sitten jatkossakin haastamaan isää ja sitten tietysti fingeringiä tuonne jatkoon? Hyvin mielin tietenkin haastamaan, että niin. Seuraavaksi mennäänkin sitten jo varmin 10 tonnisiin, eli koneet vaan isonevat ja ensimmäisenä vetovuoroon tulee pikkumustalla Tuomas Lätti. Lätti, joka tuon avauskilpailun hienosti voitti tuolla Humppilassa ja yllätti itsensä Leo Perahon tässä luokassa. Ja se tuo varmasti mielenkiintoa sitten koko kaudelle tähän luokkaan, jos samaa tahtia pystyy sitten Tuomas Lätti pikkumustalla jatkamaan ja haastamaan Perahoa ja kumppaneita tässä luokassa. Ja näin lähtee sieltä Lätti liikkeelle. Hyvin sieltä pikkumusta tulee eteenpäin. Ja erittäin hienon näköistä on kyllä, kun nämä isot traktorit vetävät näyttävät, että siellä ei hirveästi tarvitse rehkiä, kun mennään, mutta kyllä siellä ihan kunnon päivätyön joutuu tekemään, että päästään pidemmällä ja pidemmällä ja sinne reiluun 80 metriin taitaa sitten Tuomas Lätin ja pikkumustan ensimmäisen kerran se veto päättyä. 83,42 on tuo vedon mitta, eli siinä sitten vähän toisille kilpailijoille vedettävää, eli sinne pitäisi pystyä sitten vähintään vetämään, kun seuraa sitten Mörkö viivalle ja Tuomo Nissinen, Ilomantsin mies. Katsotaan, mihin sitten Mörkö pystyy. Oli ensimmäisessä kilpailussa tuolla Humppilassa hienosti kolmas. Ja tällä hetkellä johtotulos siis tuo 83,42, minkä pikkumusta ja Tuomas Lätti kävi hetki sitten vetämässä. Ja näin sieltä tulee sitten Tuomo Nissinen ja tullaan hyvästi eteenpäin, tullaan kovaa vauhtia. Ja mennäänkö siinä sitten, miten pitkälle asti sen näyttää tämä viimeiset metrit tässä vedossa. Ja sinne 70 metriin, vähän reiluun 70 metriin mennään. 76-72 ja sillä mennään tässä vaiheessa kakkoseksi, edelleen Tuomas Lätti pikkumustalla johdossa. Ja seuraa sitten Volvo PM2654 Leo Perahoa siellä ohjaamissa. Lexahan normaalisti vetää tuolla jontikalla, mutta vetää silläkin tänään, mutta on tänään kahden traktorin ohjaamissa. Ja nyt sitten Volvolla ensimmäisenä vetovuoroon ja näin lähtee sieltä Leo Perahoa Volvolla liikkeelle. Tämä Volvo PM:hän on nähty näissä kilpailuissa aikaisemminkin ja on pärjännyt myös ihan hyvin tässä luokassa. Oli tuossa avauskilpailussa viides Humppilassa silloin, Mika Vahtira oli tuolla ohjaamissa, mutta nyt siis Leo Perahoa on itse siellä ohjaamissa. Ja näin siinä mennään yli 70 metrin ja tullaan sinne lähes samoihin mittoihin. Mennäänkö ylikin, mihin Tuomo Nissinen äsken. No ihan sinne asti mennään 75-45, eli sillä mennään kolmanneksi, jäädään reilu metri tuosta Nissisen kakkossijasta. Edelleen pikkumustalla Tuomas Lätti johdossa. Eli tiukkaa kilpailua myös tässäkin luokassa edelleen käydään, kun seuraavaksi sitten tulee Case Ihom MX-150, niin Erik Wester vetovuoroon. Ja Erik oli tuolla avauskilpailussa neljäs Humppilassa. Tänään varmasti haluaa sitten vähän parantaa Pietarsaaren mies täällä sijoitustaan ja ottaa sitten jopa palkintopalli sijankin. Näin päästään sieltä liikkeelle. Rauhallisesti lähtee Case Ihom MX liikkeelle sieltä ja niin Erik Wester. Mennään yli 50 metrin, näin edelleen tasaisen varmasti. Ja rauhasti mennään matkaa eteenpäin, mennään jo sitten yli 60 metrin. Ja lähestytään jo 70 metrin rajaa, mennään senkin yli. Ja nyt sitten matka hidastuu tuossa 70 metrissä. Vedon mitta 72-24 ja sillä ollaan tässä vaiheessa neljäntenä. Kun neljä kilpailija on käynyt ja vielä kaksi on jäljellä tähän luokkaan. Ja seuraavaksi sitten tuleekin Leo Perahoson diirellä vetovuoroon. Lexa, jolla tässä niitä Suomen mestaruuksia on siis, kuten jo aikaisemmassa lähetyksessä puhuttiin, 14 mestaruutta peräkkäin tässä isossa varmiluokassa. Ja se on kyllä huima määrä ja tavoitteena varmasti hakea tälle kaudelle vielä se 15 Suomen mestaruus, mutta siihen on tullut nyt sitten vähän haasteekin mukaan tälle kaudelle. Katsotaan, mihin Perahoa tällä
Ensimmäisen kierroksen vedollaan pystyy 23.42 on tällä hetkellä Pikku Mustanen ja Tuomas Lätin johtotulos. Sitä ainakin lähtee varmasti Leo Peraho tavoittelemaan ja siinä mennään yli 80 metrin ja reiluun 80 metriä, eli tiukkaa kilpailua käydään tälläkin ekalla kierroksella johtopaikassa 24.78 ja kyllä sillä Peraho ottaa sitten johtopaikan. Menee reilulla metrillä ohi Pikku Mustanen ja Tuomas Lätin, kun seuraa sitten vetovuoroon tulee tosi mörkö ja ohjaa, missä on Jukka Palo. Katsotaan sitten, miten Palo ja Tosi Mörkö pystyy tässä vetämään. Tosi Mörköhän ei ollut tuolla avauskilpailussa ollenkaan mukana. Eli tämä on Tosi Mörölle kauden avauskilpailu. Siellä on Tosi Mörköä vielä laitettu kilpailun alla kuntoon, että päästään tämän päivän kilpailuun kilpailemaan. Ja nyt näyttää siltä, että ihan kelpoisuudessaan tähän avaukseen tulee. Vedon mitta 67.99. Ja sillä ollaan ensimmäisen kierroksen jälkeen kuudentena. Ja näin lähdetään sitten toiselle kierrokselle tässä isossa varmiluokassa, eli kymppitonnisissa. Ja sen tulee avaamaan Tuomas Lätti. Pikku Mustala ensimmäisellään 23.42, eli Leo Peraho veti tuon 24.78, eli sillä on johtotulos. Ja sitä lähtee varmasti myös sitten Lätti tavoittelemaan, kun tuon avauskilpailun kuitenkin voitti. Haluaa varmasti myös tänäänkin voittaa tämän kilpailun ja katsotaan, mihin se riittää. Tullaan tuota radan vasempaan reunaan ja täältä kamerasta katsottuna, että Lätti on katsonut, että sieltä on nyt sitten parempi tulla ja saadaan sitten parempi pito. Mihin asti tuo veto sitten riittää, mennään yli 70 metrin ja ei tarvita kuitenkaan yli 80 metriä mennä sillä 78.62 ja edelleen Lätti on kakkosena tuolla ensimmäisen kierroksen vedollaan, joka on siis 83.42. Kun seuraavana sitten vetovuoroon tulee jo Möröllä Tuomo Nissinen ensimmäisellä 76.72 ja nyt sitten Mörkö toisen kierroksen vedossaan. Mörkö, joka oli avauskierroksen jälkeen kolmantena tuolla tuloksella. Nyt pitäisi pikkusen pystyä parantamaan, jos tänään aiotaan tuolla mitalleilla pysyä, tai sitten jos muuten ei pysty parantamaan, niin silloin ollaan siellä vähintään jo kolmantena sitten. Katsotaan kuitenkin, miten tämä Mörkön toisen kierroksen veto onnistuu. Siinä mennään yli 70 metrin, ja lähestynkö jo 80 metrin, ei kuitenkaan päästä sinne, eli samoille mitolle suunnilleen kuin tuo ensimmäinenkin, 76.21, ja ensimmäisellä 76.52, eli jäädään 50 senttiä tuosta ensimmäisen kierroksen vedostaan. Ja näin sitten vetovuoroon tulee Leo Perahoson liirillä. Peraho, joka ensimmäisen kierroksen jälkeen on edelleen johdossa. Ja pahin uhkaa. Ja sitten ainakin tässä vaiheessa tuo Tuomas Lätti on jo toisen kierroksen vedon vetänyt, eikä pystynyt sitten Pikku Mustalla parantamaan. Eli näin voidaan sanoa, että Peraho on jo varmistanut tässä luokassa mestaruuden, vaan tietysti voiton tässä kilpailussa. Ensimmäisellä 24.78, mihin tämä toisen kierroksen veto sitten riittää. Näin sieltä Peraho tulee ja sitten mennään yli 80 metriä, mutta ei kuitenkaan niin pitkä kuin toi ensimmäisen kierroksen veto. Eli 82.63 on Leo Perahon toisen kierroksen vedon mitta ja näin Peraho tuolla ensimmäisen kierroksen vedollaan 84.78 voittaa. Tämän Haapärven kilpailu ottaa jälleen tuon tutun ykkössijan ja on siinä tyytyväinen, kun menee tuonne varikolle ja samalla vähän vilkuttelee yleisölle. Toinen kilpailu nyt tuli sitten voitto. Ensimmäisessä kisassa Humppilassa vähän yllätettiin, mutta tänään ei ollut yllätysmahdollisuutta. No ei ollut, eikä paljon matkaa kyllä jäänyt, mutta välimatkaa, mutta Humppilas oli vähän ongelmia koneen kanssa vielä, mutta täällä oli nyt voimissaan kyllä. Tämä on varmaan mielenkiintoista tulla, koska nyt on erittäin tiukka kilpailu. Joo, no totta kai, juu. Hieno oli kyllä kilpailu. Näin lähdetään sitten päivän viimeiseen luokkaan, eli isoon kuormatuloukkaan 8,5 tonnisiin, ja sen tulee avaamaan tämän luokan hallitseva Suomen mestari Jyrki Mäntynen. Harald Hirmusella oli tuolla avauskilpailussa Humppilassa, mutta silloin siellä jotakin sattui varikolla ennen kilpailun alkua, ja näin ei päässyt sitten Harald Hirmunen lähtöviivalle ollenkaan, eli nyt on sitten kauden avauskilpailukysymyksessä tälle kaksikolle Jyrki Mäntynen, Harald Hirmunen. Ja varmasti haluaa tänään paljon näyttää sitten, että nyt kaikki toimii kunnolla, ja sen verran hienosti sitä lähdetään liikkeellekin, tullaan jo yli 80 metrin mennään, yli 90-senkin, ja mennäänkö sitten jopa 100 metrin asti, no ei kuitenkaan ihan siihen reiluun 90 metriin. Harald Hirmunen ja Jyrki Mäntynen avaa tämän luokan 94.37, ja siinä on hieno avaus tähän luokkaan. Kaksi konettahan tänään tässä luokassa nähdään, eli hetken kuluttua sitten Volvo Viking, joka nyt on jo siinä lavetin edessä, ja ohjaimissa Matti Herlevi otti avauskilpailussa siis voiton tuolla Humppilassa. Hienolla full-pull-vedollaan siellä ja katsotaan sitten, pystyykö tänäänkin haastamaan kunnolla Harald Hirmusen ja näyttämään, että nyt sitten taistellaan tiukasti voitosta. Hyvin ainakin lähdetään liikkeelle, kovaa vauhtia mennään eteenpäin, radan puoliväli on ylitetty.
Näin mennään jo yli 70 metrin ja mennään yli 80 metrin. Mutta ei taideta kuitenkaan ihan tuonne 90 metriin asti päästä. Vedon mitta on 88.43 ja sillä ollaan tässä vaiheessa kakkosena. Ensimmäisen kierroksen jälkeen siis joudussa Jyrki Mäntynen Harald Hirmusella ja kakkosena sitten Volvo Vikingillä Matti Herlevi siinä tuo kahden kärkeen ensimmäisen kierroksen jälkeen, kun mennään sitten toiselle kierrokselle. Ja sen tulee avaamaan Harald Hirmusella Jyrki Mäntynen ensimmäisellä 94.37 ja nyt sitten tähän toisen kierroksen vetoon. Näin lähtee sitten Harald Hirmunen liikkeelle ja Jyrki Mäntynen. Ja nyt tullaan kyllä kovaa vauhtia jälleen myös, mennään yli 70 metrin, mennään yli 80 metrin ja sinne reiluun 90 metriin vedetään nyttenkin 92.85 ja ensimmäisellä 94.37 eli tuolla ensimmäisen kierroksen vedolla sitten Harald Hirmunen voittaa, nimittäin Volvo Viking ei paranna toisella vedollaan, eli näin voitto lähtee sitten Harald Hirmuselle ja Jyrki Mäntyselle. Näin on kauden toinen Raktoripolin SM-osakilpailu, kilpailtu perinteinen juhannuskilpailu täällä Haapärvellä. Keli oli aika lämmin, yli 30 mentiin koko päivä, mutta rata kesti hyvin, samoin koneet ja jänniä kisoja nähtiin. Tästä on hyvä jatkaa viikon kuluttua sitten Härmässä. HR-ikkunat. Kodin ja maailman välissä.